Päivitettyihin Milli-kirjoihin on lisätty lukukohtainen Millin digikoulupaketti. Se tuo Millin digitaaliset harjoitukset myös oppilaan ulottuville ja tarjoaa jokaiselle oppitunnille mielekästä lisäharjoittelua tunnin aihepiiriin liittyen. Millin digikoulun käyttöönotto on todella helppoa. Millin digikoulu avautuu oppilaan kirjasta, jokaisen oppitunnin lopusta millimittarisivulta. Se toimii Arttu-sovelluksen avulla, eli sitä voi käyttää myös mobiililaitteilla. Digikoulun avulla oppilas voi harjoitella ja kerrata oppitunnin asiaa myös kotona. Digikoulun aloitusnäkymässä oppilaalle on tarjolla opetusvideo ja digitehtäviä. Video avaa opetustuokion, jossa käydään läpi opetusruudussakin esitetty tunnin keskeinen asia. Tästä voi olla erityisen suuri hyöty tilanteissa, joissa oppilas joutuu sairastumisen tai muun syyn vuoksi opiskelemaan etänä tai itsenäisesti. Tietysti videot auttavat myös asian mieleen palauttamisessa, jos kertaamiselle on tarvetta. Digitehtävissä on valittavissa 3 tasoa. Lennartin treenit sopivat oppilaille, jotka tarvitsevat lisää tunnin aiheen perusharjoittelua. Heinon haastavat tuovat nimensä mukaisesti lisää haastetta harjoitteluun. Jos oppilas kaipaa vieläkin enemmän haastetta, kannattaa valita Millin pulmat, joka avaa oppilaalle pähkäiltäväksi luvun pulmatehtävät. Näissä vaatimustaso on korkein sekä kielellisesti että matemaattisesti, ja tehtävät sopivatkin erinomaisesti ylöspäin eriyttämiseen. Osana Millin digikoulua katsastusluvuista avautuu lisäksi formatiivinen digitesti, joka on nimeltään Millin digimittari. Tämän avulla oppilas voi testata edistymistään ja oppimistaan. Millin digikoulu on suunniteltu vastaamaan kevyen oppituntikohtaiseen lisäharjoitteluun, jonka voi ottaa käyttöön pienellä kynnyksellä. Siksi se ei vaadi tunnuksia tai kirjautumista, mutta ei myöskään täten kerrytä suoritustietoa harjoittelusta. Jos luokassa on tarve laajemmalle ja monipuolisemmalle digiharjoittelulle, josta kertyy suoritusdataa arvioinnin tueksi, kannattaa kokeilla Millin Bingel-tehtäviä. Millin digikoulu eriyttää ja tekee matematiikan harjoittelusta entistäkin innostavampaa. Päivitetyt Millikirjat tunnistat kirjan kannessa olevasta Millin digikoulu-logosta.